No niin, moikka kaikille, Somaut on täällä ja mä tein tossa joku aika sit top 5 pelottavimmat valvontakameravideot ja mä lupasin, että mä teen toisen, jos mä saan tietyn määrän likei siihen videoon ja mä en muista niinku, että paljon se määrä oli, mut ihan sama, se määrä tuli täyteen, sen mä tiedän. Tänään olisi vuorossa part 2 top 5 pelottavimmat, kuumottavimmat valvontakameravideot ja toivottavasti tykkäät tästä videosta. Muista jättää peukku pystyy. Ja mennään pitämättä puheitta näitten top 5 videoiden pariin. Joo, elikkä tää video pyörii netissä nimellä Stairway Ghost. Ja niinku te näette, tossa on nainen. Ja siellä alhaalla on jonkin näköinen hahmo tai joku, mikä tulee tuolta oviaukosta. Te näette, kattokaa. Ja kun sieltä tulee joku hahmo, se nainen säikähtää ihan uskomattomasti. Kamera tärähtää. Ja toi nainen vaan lähtee juoksemaan ihan peloissaan. Okei, no toi oli vasta alkusoittoa. Toi oli viides. Nyt mennään neljänteen. Tähän on tapahtunut Kiinassa ja tän videon kuvaajan, tai siis tän kaupan ja näitten ihmisten, jotka oli täällä vieressä, niitten mukaan tää nainen manattiin. Ja tää näyttää todella häiritsevältä. Tää niinku näyttää todella häiritsevältä. Ympärillä oleva ihminen, joka on siinä nyt yksin tällä hetkellä, tää nainen, sit siihen tulee toinen, joku poikamies. Ja ne alkaa katsoa, että mitä tää nainen duunaa. Niin tää oikeesti näyttää siltä, että nainen on manattu. Wow. Wow. Siis mä en edes tiedä mitä sanoo. Koko ajan ihmisiä kertyy vaan siihen ympärille. Ne kattoo, hei niinku, oots kunnos? Ja oh shit. 2000, vuosi 2017. Täällä yksi on kamera kädessä, kuvaa snappia. Oh shit, quality content. Kerro tossa kommenteissa, mitä mieltä niinku saat näistä videoista. Ja oot sä sitä mieltä, että tää on feikki? Aito vai feikki? Koska netissä on epäilty, että tää olisi feikki tää video. Ja mä kyllä ymmärrän sen, joo. Mut kirjoita ihmeessä tohon kommentteihin, onks numero 4 sun mielestä feikki vai aito? Nyt mennään kolmannen pariin, ja tää on tapahtunut Richmondissa, Richmond, mitä se lausutaan. Mutta tää on niin sanottu, mä en tiedä oliks tää ryöstön yritys vai mitä tässä yritettiin tehdä. Kattokaa omin silmin, let's go. Tonne niinku taakse, ton oven tai ton talon tohon kulmalle menee kaksi jäbää, sit kaksi jäbää koputtaa tätä ovea. Huput pääs, mut niitten naamat kumminkin näkyy. Pimpottaa. Odottelee vähän aikaa ja tavataan ja näette, ovi avautuu. Niin kaveri yrittää tulla haulikon kanssa sisään ja sillä toisella kaverilla oli joku jonkinnäköinen käsiase. Ja tässä on vähän eri kulmasta kuvattuna. Ihan niinku uskomatonta. Silleen wow. 2015 tapahtunut. Mä löysin tää klipin vasta. Mä en tiedä, onks kukaan ikinä näyttänyt tätä klippiä missään. Kattokaa vielä uusiks. Siis sen takia tää kaveri ei päässyt tonne kämppään sisään, kun se liukastui. Näittekö te? Kunnon tyräys! Silleen hyvä tolle asukkaalle, mut toi jävä, ketä yritti rullaa tai päästä tuonne kämppään sisään, se liukastui ja se tyri. Tähän mennessä on ollut aika sellaisia, no silleen suht kuumottavia ja ollut vähän yliluonnollisia juttui. Mennään taas numero 2. Tää on tapahtunut jossain päin Aasiaa ja tos kaksi kaveria menee tonne hissiin. Niin kuin te näitte, toi äsken vähän säris. Toi alakamerakuva tuolla oikeassa laidassa, se taas vähän särisee. Ja kaikista tärkein kohta tässä videossa on se, kun noi kaverit poistuu tuolta hissistä. Ne on kahdestaan, siellä ei ole ketään muuta siellä hississä. Kattokaa, mitä tässä tapahtuu. Ihan kahdestaan. Niinku yrittäkää tarkkailla, mäkin yritin katsoa, että onks tuolla ketään muuta tuolla hissin sisällä, mut mä en näe. Ja tosiaan, jos sä tiedät, että onks tääkin feikki vai aito, niin kommentoi ihmeessä tohon alas. Numero 2, onks feikki vai aito, mut kattokaa, ne poistuu tuolta. Oh my. Mikä tää on? Mikä toi on? Somebody explain. Joku, niinku,
Joku selittäkää mulle, mikä toi on tuolla oikeassa alakulmassa. Ja siinä mun viimeisimmässä top 5 pelottavimmat valvontakameravideoissa oli klounimatskuu tai pellematskuu, miksikä sitä nyt voi sanoa. Niin tässä on teille ehkä astet silleen kuumottavampi pellevideo numero 1. Tämä on tapahtunut Texasissa, Jenkeissä. Ja pelle, jolla oli niin pitkä teräase, toi näytti ihan niin leipäveitseltä, yrittää mennä tähän niin kuin omakotitaloon sisään. Ja kaikista ehkä kuumottavin tässä jutussa oli se, että tää perhe ei tiennyt, että tää pelle oli käynyt täällä, ennen kuin ne näki, että niitten portti oli ollut auki aamulla, kun oli herännyt. Ne oli päättänyt, että hei, me mennään kattoo meidän valvontakameranauhat, mitä siellä näkyy. Ja ne törmäs tähän näkyy. Mitä saisit mieltä? Että tällainen kaveri pyörii sun kämpän ulkopuolella. Ja portti, mistä mä äsken puhuin, on toi portti, minkä toi pelle äsken jätti auki. Siis tää äijä koittaa kaikki ovet. Se on mennyt 3 ovea läpi. Se kävelee vielä takapihan poikki. Ja menee koittaa lisää ovia. Siis kaikista eniten mua ehkä pelottaa ajatella, että mitä toi pelle olisi tehnyt, jos se olisi päässyt tonne kämppään sisään. Ja niin kuin te näette, sitä ei oikeasti näytä kiinnostavaa yhtään, että siellä on valvontakameroita. Se vaan menee, painaa menee tuolla noin. Tällainen niinku tällainen veitsi kädessä. Silleen, oh, okei, okay, what up, mitä äijä. Ei ole todellakaan niin jees. Kattokaa, Tulee kylmät väreet, kun katsoo tätä. Heitä peukku pystyy, peukut pystyy. Jos tykkäsit tästä videosta, jos tää sun mielestä oli niinku kuumottavaa edes vähän, edes niinku 1%. Ja kiitos, katsoit tän videon loppuun. Se oli Maato täällä. Lisää top 5 videoita tulos. Nähdään taas ensi videossa.